Tässä videossa me lähdetään treffeille. Toiset 10 € budjetilla ja toiset 10 000 € budjetilla. Mun vaimo Julia sai vastuukseen kyhäillä 10 000 arvoiset treffit, kun taas itselle budjetti olisi vähän rajallisempi. Suunniteltavakseni jää 10 treffit. Joten tervetuloa mukaan meidän treffeille, sekä jos romantiikka ansaitsee mielestäsi tykkäyksen, jätä se tälle videolle. Kokeillaan saada tässäkin 10 000 täyteen. Nimittäin niillä treffeillä me lähdetään liikkeelle. Ja ensimmäisenä me suunnataan Helsinki-Vantaan lentokentälle. Heitä joku vinkki, minne me ollaan menossa? Oi! Oi! Oi mate! No sit se on pakko olla. Ei me siihen enää ehditä, mutta kohde on oikea. We are going to f***ing London, mate. Nämä business-luokan liput. Priority check-in. Eikö tässä mene niinku puolet budjetista? Paljon nämä maksaa nämä liput? Noin 1700. Lentokenttien paras asia, mikä ei oikeastaan maksa penniäkään, kautta senttiäkään, niin lounget. Ja se kuuluu lipun hintaan. Ainakin business-lipun hintaan. Katsokaa miten se hymyilee. No, hymyilyttäähän se. Alkuperäinen ajatus oli, että oltaisiin lähdetty vasta huomenna. Mutta kiitos lakon. Jouduttiin siirtämään niitä tälle päivälle. Ai onko tämä siis minun syytä, että on yksi päivä lisää Lontoossa? Kyllä. Tää lento on tosi vain 3 tuntia, tässä ehtii niinku katsoa leffan. Fiilistelee nousua puoli tuntia, laskua puoli tuntia ja sitten yksi semmonen 2 tunnin leffa, se on siinä. Ja oikein hyvää uutta vuotta, ihmiset! Lomat on lomautu, vuosi on vaihtunut, ja mä oon myöskin tehnyt sen päätöksen, että tänä vuonna mä aion priorisoida näitä mun YouTube-videoita vähän enemmän, sekä julkaista näitä vähän aktiivisemmin. Joten muista pistää tää kanava tilaukseen, jos vielä sitä ei ole tehty. Nauttikaa tästä videosta, mikä me kuvattiin viime kesänä. Syynä sille, että saatte nähdä tätä video vasta nyt, on vaan siis se, että mä en missään vaiheessa pystynyt ottamaan nämä isoa projektia työn alle, koska oli kesälomat ja sitten tuli TTK ja sitten tuli joululomat. Mut nyt heti tähän vuoden alkuun täräytellään vuosikäyntiin tällä. Kiitoksia, että palasitte tänne kanavalle tsekkailemaan uutta videota. Nauttikaa. Sieltä. 2 kappaletta. Tuli vaan 1. Toinen tulee sieltä. Tadaa! Saatiin meidän oisteri. Ai että, Lontoo. Mysteerinen paikka, varsinkin tällä hetkellä itselle. Kun ei tiedä, että mitä ollaan täällä tulossa tekemään. Mitä me lähdetään tekemään? Mulla ei ollut siitä mitään hajua. Näistä tulee kyllä haasteelliset treffit, koska siis yhtä lailla nämäkin niinku vaatii ison suunnittelun. 10 € budjetti, se on hyvin rajallinen, niin mun pitää miettiä niinku melkeinpä sentille, että mihin mä ne käytän. Joten nyt mä oon ite matkalla kauppaan, mä oon menossa ostoksille kuluttamaan tätä huikeaa budjettia, koska mä oon suunnitellut, että me mentäis viettämään yö teltassa. Koska se on niinku edullisin majoitusvaihtoehto, jos täytyy treffit viettää jossain muualla kuin kotona. Totta kai kyllähän kotonakin olisi voinut viettää niinku esimerkiksi vaikka leffa-iltaa tai jotain vastaavaa, lautapeli-iltaa tai muuten vaan hengailla, viettää aikaa yhdessä, mutta kiva keksiä jonkinlainen niinku aktiviteetti. Mun mielestä se kuulostaa oikein kivalta, mutta sitten vaan, että niinku, mitä me nautitaan, mitä me syödään. Mä en tiedä, mitä mä keksin. Ja minä ajattelin, että mansikoita olisi voinut ehkä ostaa, mutta ei kyllä täältä. Yleensä retkeily on ottanut helposti vain jonkun lähdevesitonkan mukaan, mutta nyt kun mä mietin, että ehkä mä otan vaan hanavettä. Mun ei tarvi maksaa siitä nyt mitään. Sitten mun pitäisi vielä katsoa jotain budjettiin sopivaa sellaista niin kuin retkimuonaa kautta valmisateriaa, mihin tarvii lisätä vaan vesi. Ehkä tosta lähtee mukaan juustorisotto. 229. Saadaan romanttinen illallinen. Juu, ei. Ei toivoakaan. Mä haluaisin myös ostaa jotain suklaata, mutta tää yhdenkin suklaapatukan hinta. Ehkä mä menen vaan tällä. Tää on niinku hinta ilman plussakorttia €15. No niin, mikä kauppareissu. Ei oo vähän aikaa tarvinnut laskeskella senttejä, että niinku riittääkö budjetti. Mutta mä sain budjettiin mahtumaan vielä tällaisen yllärin. Mä ajattelin sitä, että niinku mikä olisi semmonen kiva pieni yllättävä ele, joka olisi aika iso, mutta ei maksa paljon mitään. Ja joka tulee täältä. Niin mä ajattelin, että mä kirjoitan Julialle tähän runon. Tähän pieneen kissapostikorttiin. Ja I know, mä olisin vaan voinut repästä himasta joku tyhjän paperia ja kirjoittaa siihen, mutta siis tää mahtui vielä budjettiin. Mitähän mieltä Julia on näistä ostoksista? Tässäkö on se hotelli? Onko tämä budjettimatka olla parhaimmillaan? Mä en tiedä mikä remontti siellä oli tai mitä takakujien sivuovia me oikein käytettiin, mutta
Julkisivu antoi vähän eri kuvan. Loppujen lopuksi me kirjauduttiin huoneeseen ja kohdattiin ensimmäinen ongelma. Onko sulla väärä kortti? Oho, meidän mennä Oysterilla. Huppusta. Laita se uudestaan sinne. Liiku mihinkään suuntaan. Okei. Työnnetään vaan. Miksi on olemassa kahva, jos sillä ei ole mitään käyttötarkoitusta? Hello London! Nautin näkymistä, sillä me ollaan täällä vain yksi yö. Yksi yö. Ja lakon takia. Eli huomenna on siis uusi majoitus. Joo. Tää on hauska, koska siis mä oon siis käynyt 3 kertaa Lontoossa ennen tätä. Mutta mä oon viettänyt niiden 3 kerran aikana yhteensä 7 päivää Lontoossa. Kaikki on ollut pikavisiittejä, kaikki on ollut työreissuja. Bimsala. Täällä on kylpyaamme. Mä otin kylpyjuttuja mukaan. Yes. Short bread, round, all butter. All buttery. Bo'o. Mitä? Bo'o. Tai sitten jos pitää siteerata Disturbedia, niin tää on... Oh, wow. Oh, wow. Selkeästi joidenkin asioiden käyttötarkoitukset oli mulle vaan vähän niin kuin epäselviä. No se on tietenkin kaukosäätimen teline. Mä mietin mikä tää on. Romanttinen reissun aloitus täällä. Mikäs tässä Thamesjoen rannalla? Jippis. Joten me vietetään meidän treffit Lontoossa. Mutta mitä kaikkea me tullaan täällä tekemään? Oli aika näillä treffeillä mennä ottamaan vastaan ensimmäinen kulttuurillinen kokemus. Nyt me ollaan menossa teatteriin katsomaan aika klassikkonäytöstä, nimittäin Phantom of the Opera. Me korkattiin meidän teatterikokemus Nykissä Broadwaylla, kun käytiin katsomassa Leijona kuningas. Ja tää on myös sellainen näytös, että tää on varmaan pakko nähdä edes kerran elämässä. Ja ollaan His Majesty's teatterissa. Ja tähän alkuperäinen teatteri rakennettiin siis vuonna 1705. Tämä nykyinen ja 4. teatteri, joka tässä on edelleen pystyssä, niin on vuonna 1897, jota tietysti on kunnosteltu ajan saatossa. Niin tällä paikalla on historiaa. Tästä tulee upea kokemus. Wow, tää on hienon näköinen paikka. Tosta saa jotain matkamuistojakin. Kohti Stolzia mennään. Okei, tässä on meidän rivi. G-rivi ja paikat 20 ja 21. Eli jossain tuolla keskellä. Aika lailla keskellä. Vau, tää on upea paikka. Tsekatkaa mitkä paikat meillä on. Mutta koska täällä myöskin niin kuin tapoihin kuuluu teatterissa, niin näytöstä ei kuvailla, joten me laitetaan jälleen kamerat piiloon. Mä ymmärrän, minkä takia toi Phantom of the Opera on kaikkien aikojen pisimpään näytöksissä ollut show. Ihan älytön näytös. Kyllä siellä minulla kyttyrahti kyydel siinä lopussa. Lavasteet oli ihan älyttömän upeita. Maskeeraus, puvustus, itse näyttelijät. Herra jestas, mitä lauluääniä siellä oli. No, itse kun on tämmönen oopperanuubi, joka ei ensinnäkään oopperassa koskaan ollut, niin totta kai se jätti vaikutuksen. Täytyykö sanoa, että mä en tehnyt hirveän fiksuja valintoja, jos ajatellaan sillain niinku budjetin kannalta. 10 budjetti. Se meni tähän. Tässä ei ole vielä edes kaikki, mitä mä ostin. Jaha. Siihen budjettiin sisältyi vielä yksi yllätys, mistä sä et tiedä vielä mitään. Ja näillä ajateltiin pärjätä. No siis täällä on pakko pärjätä. Näiden lisäksi mä ajattelin leipasta mukaan jotain pientä makean suolaista. Kyllähän näistä lettuja syntyy. Mitä olisi kesä ilman lettuja? Maailma on jo tietysti kuullut tästä mun bravurin lettureseptistä, mutta mä aion paljastaa vielä salaisen ainesosan, joka on kulhollinen rakkautta. Näitäkin upeita sensei-riisikulhoja löytyy hellkuuts.fi. Tommonen kiva pieni satsi. Lettutaikina. Ai että. Hei, pitäisikö meidän ottaa vähän biskoftahna mukaan pöpistä? Sehän on varmaan sairastukaa. Mä en tiedä oikein lasketaanko tätä huijaamiseksi, koska noita lettujakin tehtiin niinku oman kaappivarojen mukaan, niin tätäkin löytyy kaapista, tätä taivaan lahjaa. Joo, jos me otetaan vaan vähän. Koska tavallaanhan se budjetti oli vaan silleen, että mitä kaikkea tarvitsee ostaa. Muutenhan taas ihan mahdoton tehdä 10 € budjetilla sillä, koska siis elämiseen liittyy niin paljon kuluja. Ylipäätään jos lähtee telttailemaan, mites vaikka siis matkakulut sun muut, telttavarusteet, kaikki hemmetti ruoanlaittokamppeet. Onko se huijausta? Ei tää ainakaan näytä huijaukselta. Tää näyttää ihan joltain muuta. Lähdetään reissuun.
10-treffeille. Ja näin lakkoilusta ja muuttuneista lentoaikatauluista aiheutunut lisäpäivä on Lontoossa käytetty, ja me siirrytään siihen varsinaiseen majoitukseen, joka toimii meillä Lontoon treffiaktiviteettien välillä. Okei. Wow. Kelpaa mulle. Kelpaa erittäin hyvin. Enkä edes kysy hintoja. Se voi sanoa, että kyllä tämä vei suurimman osan budjetista tähän mennessä. En kysy tarkempaa summaa. Oletko varma, että tulet tietää? En mä halua tietää. No kylppärikin on kyllä todella mukava ja siistin näköinen. Erittäin iso kylpyamme. Oh! Ei oo totta! Eihän siellä ole käärme! Ei! Vaan meillä on lämmitetyt WC-istuimet. Mitä? Ja se aukesi itsestään. Hello! Long time no see! Ei, miksi mä oon tästä näin fiiliksissä? Kai tästä näkee ihmisen, joka on käynyt Japanissa. Mitä hittoa? Hei, tsekkaa, nää on pistänyt paremmaksi viime hotellista. Näillä on kaukosäädin kotelo. Your telineet, meillä on kotelot. Me käytettiin tää meidän toinen treffipäivä shoppaillessa. Kaikenlaisia ostoksia, koska se on yhtä lailla treffiaktiviteetti. Yhdessä shoppailu. Ootko 2? Tykkään näistä sauvoista. Tykkään tässä. Joo. Aina vaatteiden kanssa menee vähän tämmöiseksi. Ei osaa valita, niin sit mä otan kaikki. Löytyi kivan näköinen paita. Voisiko tätä kutsua, että tää voisi olla niinku treffipaita täällä? Hyvä siellä hotellissa, kun mä olin, että harmittelin, että ei tullut yhtään lyhythiäistä kauluspaitaa mukaan. Kato, tää istuu aika hyvin. Kyllä. Wow. Katsotaan sit. Tää on 95 puntaa. Tässä on keksejä, jotka on herättänyt aika ison mielenkiinnon, koska jos joitakin huhuja on kuullut, niin tässä voi olla ehkä mulla on parhaimpia keksejä, mitä löytyy. Fortnum & Mason liikkeestä löytyy paljon tämmösiä erilaisia keksejä. Esimerkiksi tässäkin on niinku suklaapäällysteisiä macadamia-pähkinäkeksejä. Lisäksi hauska fakta tästä Fortnum & Mason brändistä, niin nämä on siis toimittanut tämän maan kuninkaallisille, aatelisille, niin kuin keksejä. He on ollut heidän keksivastaavia. Miettikää. Okei, I see. King's Crossin asema. Mä taidan tietää, minkä takia me tultiin tänne. Mulla on pieni veikkaus, mihin me ollaan menossa. Kertaakaan ei tule sitä hetkeä, kun lähdettäisiin tyhjin käsin tällaista liikkeestä. Ei ikinä. Sitä ei tapahdu. XL-kokoinen tommonen upea teepaita, missä lukee You're a wizard, Harry. Tuolla on erilaisia magneetteja, mitä lähti mukaan. Ja tsekatkaa. Kermakaljakeksejä. We shall have some tea with these biscuits. Fishing frisbees. Ja ehdottomat lempparit kyllä. Makeisista mitä saa noista kaupoista, niin Exploding Bonbons. Nää on jotenkin aivan sairaan hyviä. Sen takia otettiin 3. Siellä kaupungilla seikkaillessa me löydettiin myös Gastrobubi, missä me käytiin syömässä. Ainoat kinekset, mitä mä oon nauttinut, ne on ollut armeijassa. Tää on erilainen kines. Todella täyttävät, mehukkaat ja herkulliset kana-annokset. Syötiin kokonainen kana. Ranskalaisia herneitä siinä oli kyljessä yhdessä ruskean voin kanssa. Toimitti! Ja jälkiruoksi me nautittiin lemon tart ja siinä kyljessä oli vadelma sorbettia. Ruoka on isoimpia onnellisuuden lähteitä. Itse on oppinut vuosien myötä arvostamaan ruokaa ihan eri tavalla. Joskus se on ollut mulle vaan polttoaine, sillä ei ollut mitään väliä mitä mä suuhuni tungen, kunhan mä saan siitä ravintoa. Mut nyt mä haluan siitä myös nautintoa. Se on ihan eri kokemus. Niin ei, mä en tyydy enää pelkkään polttoaineeseen. Ei enää bensaa. Ja vaan terveisiä sinne toiselle puolelle trekkejä.
Ai että. Luonnon helmassa. Tää on plussaa, kun ei tarvitse käydä läpi mitään check-innejä. Ei tarvitse mitään hotellikortteja. 5 tähden majoitus on kohta pystyssä. Täytyy vähän miettiä, että kumpaa suuntaa. Ehkä haluaa sinne järvelle päin se meidän huoneen länsisiiven. Joo. Siellä kuitenkin länsisiivessä on mukava semmonen iso aula. Korkeat ikkunat. Näkee sit järvelle. Tänä kesänä tässä teltassa on tullut hyvin vietettyä kyllä aikaa. Onks mä kertonut sitä, että mä oon Bruce Leelle sukua? Nice. Tämähän teltta kasaa melkein itse itsensä. Nää menee tosi helposti. Transformers-teltta. Pitää nostaa katto ylös, että mahtuu se kattokruunukin tunkea tonne. Sehän ei oo muuta kuin kiiloja vaille enää. Homma ei mene kuin 10 minuuttia. Mutta näin se kuuluu. Se on tämän hotellin etuja. Laukut kannetaan sisälle asti. Tähän on hyvä jättää kengät tähän niin kuin meidän eteiseen. Meillä on tämmönen ruhtinallinen eteinen. Näin, tervetuloa. Täältä löytyy meidän keittiöpiste. Sieltä löytyy trangia, kaasut, kuksat. Sitten astutaan meidän olohuoneeseen kautta makuuhuoneeseen. Ei muuta kuin peremmälle vaan. Täältä nurkasta ensimmäisenä löytyy itse asiassa mun vaatehuone. Tää on myös mukaan lukien varasto. Eli sieltä löytyy myös kaikenlaisia tarvikkeita, mitä saattaa majoituksessa tarvita. Siivoojat täällä ei kuulemma käy koskaan. Makuuhuoneesta sen verran täällä on kaksi 60-senttistä runkopatjaa. Lisäksi, että saa sitten oikein mukava asennon, niin meillä on täällä hanhenhöyhen tyynyt. Ja on tarrakiinnitys. Se on siinä. Saadaan se meidän kattokruunu paikoilleen sinne. Arvaa mitä mä just muistin. No, Mä unohdin sen vesimelonin jääkaappiin. No niin. Ei! 30% budjetista. Se 30% on tällä hetkellä meidän himan jääkaapissa. Huomaa, että täällä ei ole siivoja käynyt, koska ei ole suklaapalasia tyynyllä. Pitäisikö ottaa lohdutuksena pikku suklaapalat? Siitä. Hotelli tarjoaa. 10 treffit. Täytyy sanoa, että ei tästä kyllä maisemat parane. Kesä parhaimmillaan. Tänä kesänä on kyllä paljon tuntuu käytyä uimassa. Varsinkin kesäloman ekana viikkonakin. Me käytiin 5 kertaa viikossa uimassa. Ja hauska fakta, aina eri rannoilla. Tuntuu, että tänä kesänä on muutenkin tullut tehtyä enemmän asioita. Tullut käytyä milloin missäkin. Ja siihen on kieltämättä yksi hyvä syy, minkä takia ollaan keskitytty viettää aikaa enemmän yhdessä tänä kesänä, koska nimittäin mä oon mukana tällä kaudella TTK:ssa. Mutta ootte ehkä tässä vaiheessa jo kuullut asiasta jotain kautta, joten siinä on syy, minkä takia ollaan vietetty aikaa enemmän yhdessä nyt kesällä. Seuraavana vuorossa illan treffiaktiviteetti, joka on nimeltään Aamorin leikit. Eli toisin sanoen jousiammunta. Tässä nyt pitää yrittää jättää näyttöjä. Sydämeen pitäisi osua. Ja sanotaanko, että siellä olisi mennyt kaulavaltimo. Mitä tämä on olevinaan? Oi oi! Aa. Mun nilkat on aivan syöty. Joka paikkaa kutiaa. No tänään varsinaisesti meillä ei ole kulutettu rahaa ollenkaan. Jos puhutaan kulkuneuvoista. Nyt kun meillä olisi se kaikki budjetti käyttää luksustakseihin sun muihin, niin me päätetään kävellä koko päivä. Ei säästösyistä. Ei. Vaan siitä syystä, että me nähdään enemmän kaupunkia. Seuraavana aktiviteettina vaimo on johdatellut meidät brittiläiseen museoon. The British Museum.
siis ennen kaikkea treffiaktiviteettina todella mieleinen. Nähdään vähän historiaa. Ja se mikä on hienoa täällä, niin nää ei siis maksa mitään, nämä liput tänne. Et niin sanotusti historia kuuluu meille jokaiselle. Että tänne pääsee ilmaiseksi. Toki me itse sitten lahjoitettiin tänne 20. Vähän niinku omien lippujen verran määritettiin oma hinta tälle reissulle. Se ääni, mikä tästä kuvasta on varmasti lähtenyt, on vaan... Sitten me käytiin myös Minalima-liikkeessä, ja Minalima on tunnettu ennen kaikkea niin kuin, Harry Potter ja Wizarding World-maailman tavallaan visuaalisen silmän luomisesta, voisiko sitä graafiseksi suunnittelijaksi sanoa. Ollut vastuussa kaikenlaista niin kuin monista yksityiskohdista, julisteista, kaikista painatuksista, propeista. Ja eikä pelkästään niin kuin Harry Potterit ja sitä maailmaa, vaan myöskin niin kuin kaikkia muita on kuvittanut. Hyvänä esimerkkinä nämä kirjat, mitkä lähti mukaan. Nyt ehkä ostokset ja tuliaiset alkaa riittämään. Saa nähdä, tuleeko lentokentältä napattua sitten vielä jotain mukaan lisää, mutta siihen on vielä pari päivää ja tässä ehtii tapahtua vielä jotain. Yritän tässä katsella, mutta en saa mitään irti, mitään vinkkejä. Ei anna mitään. Okei, tähän mennään varmaan. Hot stone. Tällä tuodaan pöytään tommonen, se oli muistaakseni jotain 400-asteinen kivi. Ja siinä kypsennetään lihaa. Okei. Ja sitten täältä sai sushia ja... Eli illallinen ja sauna samassa paketissa. Joo. Me valittiin tällä illallisella tämmönen iso jaettava maistelumenu viini- ja sakepaketilla. Jos halutaan saada mahdollisimman laaja kokemus ruuasta että ravintolasta, niin tämä on se paras vaihtoehto. Ja tää treffi-illallinen, tämä jäi muistiin. Hyvä löytö tää ravintola. Kiitos erittäin paljon. Kiitos. Julia sanoi, että tässä on niinku paras sushi, mitä on ikinä syönyt. Ja me ollaan käyty Japanissa. Mutta meiltä on jäänyt kokematta se fine dining. Me ollaan vaan käyty niinku sushi-buffassa siellä. Mitä oikeasti voi olla. Se oli myös mun mielestä elämäni paras sushi, mitä mä oon syönyt. Mutta mä en osannut odottaa sitä, että seuraava olisi vieläkin parempi. Mä ite just mietin, miksi tää niinku herkistää. Mutta tämäkin paikka ei olisi nimensä veroinen ilman sitä kuumaa kiveä, joka me saatiin seuraavaksi pöytään. Ja saatiin paistettavaksemme 3 erilaista wagyu-lihaa. Se hohkaa kuumuutta, mä tunnen sen. Tää on jo 400 asteinen. Siinä tirisee. Kaiken kaikkiaan yksi parhaimmista tasting-menuista, mitä mä oon koskaan syönyt. 276 puntaa. Voi sanoa, vörtti. Todella iso suositus tolle Hot Stone paikalle. Jos Lontoosta hakee vähän jotain fine dining mestaa, niin se on kyllä ehdottomasti sellainen. On tuulen vire. Vai haistaanko me niin paljon viinalle tällä hetkellä? Avasi ikkunat. No, tästä suunnataan ainoan asian, jota mä oon saanut päättää tällä reissulla, niin viskivaariin. Watashi wa Erik-sama desu. Hoi! Tänään sitten vähän laiskempi päivän aloitus. Tilattiin huonepalvelusta spagetti bolognese. Ja tsekatkaa toi matcha tiramisu. Tiramisu on kenties yksi mun lempi jälkiruuista ja se yhdistettynä tohon matchaan vielä, niin ei voi pettyä. Sitten on vielä tommonen yuzu vadelma crème brûlée. Kultaa! Joo. Tuu! Mitä? Moi. Moi! Sille on syy, miksi ollaan tultu just Lontooseen. Okei. Täällä on metsämansikan lehtiä. Onks täällä metsämansikka? Onks täällä? Kato!
Ei oo todellista. Hani, mä löysin mansikoita. Saadaan syötyä suklaankaa. Tää on surullista. No kyllä tämä surukin muuttuu nautinnoksi näillä treffeillä, nimittäin on aika valmistaa meidän illallinen. No ainakaan nämä ei unohtunut, vaikka vesimelonit unohtuu. Joo, tää on ehkä tärkein. Pärjätään ja selvitään yön yli. Ja huomisen letut. Ja huomisen letut. Tässä on kieltämättä aika mukava tämmönen retkitunnelma. Ei oo tämmösiä maisemia Lontoossa. Ei oo, ei. Hyvin tällainen aina maadottaa. Sitten se katkaa. Piti hakea takit tuolta repuusta. Nää hyttyset tekee mut hulluksi täällä. Mun jalat on niin syöty. Mutta ollaan kohta syöty mekin. Hyi sookeli, näitä hyttysiä on paljon. Jep. Jäätävä tää ääni. Jep. Itadakimasu. Ja ruokailun jälkeen mä paljastin Julialle mun yllätyksen. Vai oliko se sittenkään yllätys? Onko se kissakortti oikein? Mitä sä sanoitkaan siellä autossa menomatkalla tänne? Mulla on vielä se yksi ässä hihassa, mitä mä en ole vielä paljastanut sulle. Niin se pitää sä hääräsit pitkään aikaa huoneessa. Sieltä ei kuulunut pihaustakaan. Ei pientäkään ääntä. Joo. Mitä sä oot voinut tehdä sen ajan? Sä oot tehnyt joku karikatyyripiirustuksen siellä sillä väliin. Oisinpa osannut. Nopea Picasso siellä vauhissa. Okei, en paljasta enempää. Se onkin runo, En paljasta enempää. joka on kirjoitettu kissakortin taakse. Siis sä tunnet mut liian hyvin. Ihan oikeesti. Miten mä pystyn yllättämään tämmöisillä pienillä teoilla enää? Ei, mutta olihan se yllätys. En mä sitä tiennyt. Se oli vaan veikkaus. No, sanotaan nyt sen verran, että täällä on siis, mä oon kirjoittanut runon tänne taakse. Tämä on runo kissapostikortissa. Täysin se, mitä sä sanoit siinä autossa. Tätä tietää yli 10 vuotta yhdessä. Tämä runo on teeman mukaisesti. Tämän runon nimi on 10. Ja valitettavasti tämä runo on vaan vaimon silmille ja korville, joten skipataan sen loppuun. Siinä sun Oi, runo. oi ihanaa. No en osais tehdä yhtä hyvää. Sä oot taitava. Runoilija sielu. Kyllä. Shakespeare kyllä seikkaa siellä haudassaan. Me sammutamme valot, nähkäämme huomenna. Hyviä öitä. Joku päätti heti aamusta alkaa ajamaan moottorisahalla. Ai että, mikä ei kyllä voita niinku retkilettuja. Nää maistuu niin hyvältä. Hyvää huomenta vaan. Ja näin mun suunnittelevat 10-treffit tulee päätökseen. Tavoitteet tuli täyteen. Vietettiin aikaa yhdessä, 2 kesken. Yhdessä kulutettu aika on myös yhtä tärkeää kuin yhdessä koetut kokemukset. Sille on syy, miksi ollaan tultu just Lontooseen. Okei. Ja se liittyy mun lempiartistiin. Joo. Sabrina. Joo. Niin. Niin me ollaan menossa sen keikalle. Oikeesti. Mä alan itkeä kohta. Mä en tiedä miksi mä oon näin haipeissa. Mä ymmärrän, sä oot siis ihan huippufani, mutta totta kai mä oon iloinen. Mä oon enemmän iloinen sun puolesta. Mutta kiitos, mä lähden kaikkea mielellään mukaan.
Älä itke. Itken. Itken paskaksi. Älä itke. Mä oon monta viikkoa yrittänyt olla itkemättä ja nyt se tulee. Näihin upposkin sitten ihan. No mä aloin just miettimään, että onko meillä ihan peruskeikkaliput, kun eihän nekään nyt hirveän kalliita. Ei tietenkään oo. Ei ollut muita jäljellä, niin piti ottaa vähän kalliimmat liput. God damn! Think about me every night. Oh, is it that sweet? I guess so. Let's go! Okei, meillä on täällä kunnon setti, siis niinku Ultimate Diamond VIP hommeli. Täällä on niinku kaikki ruuat ja juomat meille ilmaisia. Meillä on paikat tossa niinku aika lavan lähettyvyydessä. Voitaisiin ehkä mennä katsomaan kohta paikat, millaisia on mahdollista saada. Tää keikka on siis Hyde Parkissa ja tää on niinku valtava puisto ja tää alue on rakennettu tosi kivasti. Tääkin on täynnä kaikenlaisia ruokakojuja ja istumapaikkoja ja kaikilla on varjot, pääsee sateensuojaan. Kohta mennään. Onhan aika mukavat treffit, täytyy sanoa. We are reporting live from London. Well, folks, we've reached the end of our news program. It's been another sweet day in London. Looking for an answer in between our lines. Lying to yourself if you think we're fine. You're confused and I'm upset, but we never talk about it. One thing, my ego's another. I beg you don't embarrass me, Se oli ihan pirun hauska keikka. Jotenkin niinku ylitti munkin odotukset. Mä olin ihan haipeissa. Kiitos treffeistä. Kiitos. Tää oli huikeet treffit. And for now we say, cheerio. Otetaan uudestaan. Ai. Ai sakeli mun varpaat. Se mahdut iso mies sinne. Bye. Tää on blooper-materiaali. Eikä oo. Tarvitset apua?